Gruulle superkonnan elämä ei ole helppoa. Me varastimme vapauden patsaa. Siis sen pienemmän Las Vegasista. Hänen on hallittava Ulkoa pyydän. kätyreiden laumaa. Ei. Hänen on päihitettävä häikäilemätön vihollinen. Kutistuseni! Vihaan tuota tyyppiä. Ja hän saa pian kontolleen No heipä hei! 3 pientä ongelmaa. Ette itke, aivasta, röytäile tai pieräise. Ei ärsyttäviä ääniä. Onks tää ärsyttävää? Universal Picturesilta. Me toteutamme vuosisadan suurimman rikoksen. Me hajoamme varastaa Ja Chris Meledandrilta Ice Age 1 ja 2 elokuvien päätuottajalta. Minä kutistan kuun ja tartun puuhun. Istun vessanpytyllä ja siis... Mitä? Näytät hassulta. Ulos! Mun käsittelyn jälkeen tulee antaa vielä huolella armoa. Varoitetaan häntä! Ja kiiruusti! Tänä vuonna se, että hän on kelmi, ei tarkoita, että hän olisi kelmi. 3 kissanpoikaa haukotella alkoi. Anna niille nyt maitoa. No tämä on roskaa. Ja te tykkäätte tästä? Itse ilkimys. Ällistyttävänä 3D:nä. Toi on niin pöydällinen, että mä en kestä. Teidän pitää vaan osua tuohon avaruusalukseen. Joku näyttää vähän myrtsiltä. No niin, minun vuoro. Täysasumaa! Se on niin pörrönen. Itse illaa. Itse ilkimys. Tarvillen kaupungissa elämä on muovisen täydellistä. Ja luonto on muisto vain. Maited! Ai, hei, Audrey! Näytänkö jotain siistiä? Wow! Mitä noi on? Puita! Oikeita! Ennen niitä kasvoi ihan kaikkialla. Ai jaa! Mä tahtoisin vaan yli kaiken nähdä oikein elävän puun. Itse ilkimyksen tekijöiltä. Mitä te korostot tahdotte? Tarkkaakaa häntä. Mä ei tahdo tietää, mitä puille tapahtui. Vieläkö joku muka välittää niistä? No kato, mä oon se, joka välittää. Kaikki alkoi hyvin kauan sitten, kun tulin kutsuneeksi paikalle mystisen, ikivanhan olennon nimeltä Lorax. Hei! Sinäkö kaadoit tämän puun? Mikä toi on? Epäilisin tätä. Vuonna 2012 Sun täytyy muuttaa asioita. Ja sen mä teen. lähde matkalle. Sulla on upea kaupunki tässä! En keksi mitään syytä. Miksi sä muka haluaisit poistua kaupungista? Ikinä. Muuttamaan maailmaa. Jollei joku kuten sinä pian välittää ala, ei mikään paremmaksi muutu. Usko musta. Viimeinen truffulan siellä. Ei niinkään mikä se on, vaan mikä siitä voi tulla. Taistellaan, Teddy! Mä voisin vaikka pussata sua. Nyt ei aikaa tohon! No kai nyt sen verran. Lorax. Ja kuka kutsui tuon karvaisen maapähkinän? Ja mä vai pähkinä, häh? Mä tinttaan sua nenuun! Hei, etkö sä löis naista? Onks toi nainen? Tulossa elokuvateattereihin. Hyvää yötä, Edith.
Hyvyyttä, Marko. Hei, tykkänään. Kelle sä tekstaat? Se on yksi Avery. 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 Onko se tytön nimi vai pojan nimi? Onko sillä väliä? No ei ole väliä, paitsi jos se on poika. Mä tiedän, mikä tekee susta pojan. Niinkö tiedät? No toi sun kallio. Aivan. Joskus mä kattelen sitä ja leikin, et siitä pompaa pikku tipu. Piip, piip, piip. Hyvää yötä, Agnes. Älä ikinä vanhene. Herra Gru, agentti Lucy Wild Antivoroliigasta. Tulkaapa mukaani. Anteeksi. Ase tulee paljastaa vasta laukaisemisen jälkeen. Esimerkiksi... Huulipaittalamautin! Mene nyt sinne! Tänä kesänä. Me olemme Antivoroliiga. Taistelemme rikollisuutta vastaan maailmanlaajuisesti. On ilmaantunut uusi voro. Tunnet vorojen ajatukset, siksi sinut on tuotu tänne. Pistää ja kirveltää. Minä olen liigan johtaja, Silas Bevander. Beba. Hillitöntä. Itse Ilkimys 2. Aiot sä tosiaan pelastaa maailman? Todellakin, baby! Boo on taas keissään. Lakeet autoihin, lekot tiviin. Miten ne toimii? Ja sitä! Tulossa elokuvateattereihin. Kätyrit. Kätyrit ovat olleet tällä planeetalla paljon kauemmin kuin me. Heitä on monen nimisiä. Dave, Carl ja tuolla on Norbert. Hän on Tollo. Heillä on yhteinen tavoite. Palvella isäntänään ilkeintä ilkimystä. C'est Big Boss! C'est la banana! Miam, miam! Ai, ai, ai. Isännän löytäminen oli helppoa. Hänen pitämisensä oli sen sijaan hankalaa. He jatkoivat kuitenkin etsimistä. Ilman isäntää heillä ei ollut tarkoitusta. Heistä tuli päämäärättömiä ja masentuneita. Jos sitä olisi jatkunut vielä pitkään, se olisi ollut heidän loppunsa. Mutta silloin yksi kätyri astui esiin. Ylpeys täytti Kevinin. Hän olisi se, joka etsii heimolleen isännäksi isoimman ja ilkeimmän konnan. Stuart taas oli lähinnä nälkäinen. Hän olisi se, joka syö tämän banaanin. Ja Bob pelkäsi koko edessä olevaa reissua. Les bidous? Matoka! Polano la matoka. Hein? Banana? Stuart? Banana! Banana! Oh, hello, Papagena.
Tule bella con la papaya. Hei, Gidget. Hei, Max. Hei, Gidget. Onks suunnitelmia? On isoja juttuja tänään, Gidget. Tärkeitä. Mä aion istua tässä ja ootan, että Keiti palaa kotiin. Se kuulostaa jännältä. No, mä en häiritse. Mullakin on tänään tosi kiire päivä. Olepa hyvä. Hei sitten, Chloe. Hei vaan, Mel. Moi, Sweet Pea. Nähdään, Gino. Hei, Lulu. Hei vaan kaikki. Olehan kiltisti, Leonard. La. Valmiina, Karju? Jaa, mä oon todellakin valmis. Ihan koko kaupunki saa yrittää nousta tähdeksi laulukilpailussamme. Tää lava kohta räjähtää mahtavasta possuvoimasta. Yo, Humpty, you're really funny looking. That's alright, cause I get things cooking. Come my lady, come my lady. You're my butterfly, sugar, baby. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her. Kaikki hyvin? Mä voin oikein hyvin, kiitos. Entä itse? Jos tahdotte tähdeksi ja saada 100 tonnia, teidän pitää raataa kovemmin kuin koskaan ennen. Joo, se oli oikein huono. Missä Johnny on? Ei oo täällä. Missä sä olit? Mä olin treeneissä. Faija, mä en halua kuulua sun koplaan. Mä haluan vaan laulaa. Mistä hyvästä mä oon saanut tollasen pojan? Mä osaan laulaa, mut mä hermoilen niin. No niin, itseluottamusta, etkö tahdot tätä? Häpäläsin, mitäs täällä tapahtuu? Älä anna pelon estää tekemästä sitä, mitä rakastat. Parasta pohjakosketuksessa on se, että jäljelle jää vain yksi suunta, ja se on ylös! Se on mun poika! Eihän se oo edes järin hyvä. Joo, ei todellakaan. Mä oon Gonge! Hän kauhusta! Laula! Anteeksi. Miksi te ette treenaa? Nyt riitti. Mä oon noiden mielestä itsekäs sika. Vaikka mä oon ihan tavallinen sammakko. Pian sen jälkeen, kun sä ja sun veljet synnyitte, isällesi ja mulle tuli ero. Kumpikin otti yhden pojan. Lienee selvää, että hän sai valita ensin. Mulla on kaksoisveli. Kaksoisveli. Twin brother? Denomination! Mun veli! Lopultakin tapaan sut! Sun
on hillitöntä! No, mitenkäs sun ukas oikein etenee? Hyvin. Päästit etsityimmän roiston pakenemaan! Saat potkut! Tosi hyvin. Muskaavasti. Kutsuin sut tänne jatkamaan perheen perinteitä. Konnuus on sun veressäs. Se Groot on boobs. Mä olen jättänyt sen elämän. Ymmärrän. Mitähän tästä tapahtuu? Hyvät hyttyset! Rupeisit taas konnaksi. Aika tosi siistiä. No, mitä te teitte tänään? Aina joku sokee tiellä. Ei mitään. Lääkimiin. Tunkeilijoita! I'ma make you learn to appreciate me, differentiate me. Me ollaan odotettu jo kauan. Voidaan... Hei! Kato! Yksisarvisen sarvi! Oon nähnyt sellaisen. Oliks se pehmeä? Se oli niin pehmeä, et tuntuu, että mä kestää. Me, I'm as calm as the breeze. I'm the bee's knees, his legs and his arms. I'm a superstar. Ai, ootteks te nyt konnia? Tai siis, no, hei kulta. Kiinni jäi. So good that I'm so bad. I guarantee I'll be the greatest thing you ever had. Both on the huggy bear and on the kissy face, please. I'm just so bad. Wow! Illumination! Hei Maxi, mitäs jos mentäis lenkille? Pakko myöntää, tää on kivaa. Mä en halua mennä eläinlääkäriin! Ai minne? Ei! Oletkamu. Sä huijasit mua! Eka kertaa. Joo. No, tohtori Francis on paras eläinlääkäri koko maailmassa. Tykkäät siitä, erikoistunut käyttäytymishäiriöihin. Ei mulla ole käyttäytymishäiriöitä. Mä... Joo, ei mullakaan ole. Toi mun ihminen on seko. Jos mä vaikka tuon linnunradon, niin se heittää se pois. Jos mä tuon hiiren, niin roskiin menee. Mitä te riitä sulle äiteen? Okei. Mä juoksen ja menen ulos, mutta en oo päässyt mihinkään. En mihinkään! Mun omistaja sanoo aina, sä oot niin hyvä poika. Ja mä oon hyvä poika, mut mitä jos mä oonkin tuhma poika? Mitä jos mä oon tuhma poika? Me poltetaan taloja. Tosi outoa. Oi sisko, ja oudommaks vaan menee. What do you want from me? Why do you run from me? What are you wondering? Why do you know? Why are you scared to? My name is what? My name is who? My name is. You used to call me on my cell phone. Kaverit, meidän vuoro, nyt heti! Nyt? Stop! Mä haluun kunnon shown, iso idiksi! Hei, mulla on iso idea! Mukana Clay Calloway! Wow. Tunnet se Callowayn? Clay Calloway on erakko. Häntä ei ole nähty 15 vuoteen. Saat 3 viikkoa nostaa tän shown pystyyn. Ette tule pettymään, pomo! Katokki, tai mä heitän sut katolta. There's nothing holding me back. Mä oon unelmoinut Red Shore Cityn parrasvaloista pienestä pitäen. There's nothing holding me back. Tämä on Red Shore City, ei pikku harrastajateatteri. Kammo tyyppiä. Varpailla, sä et hiivi varpailla. Mun tytär Porsche, tahtoo tavata Calloway. Iso fani. Assistenttini on menossa tapaamaan häntä paraikaa. Wake up! Run, rush, and put on little makeup! Have the sense to fade away the shake up! Why'd you leave the keys up on the table? Määränpää on oikealla. Oikean, selvä. Jos sä voisit antaa mulle tanssitunteja, sä pelastaisit mun hengen. Mistä mä tiedän, että sä et oo joku outo? Mistä tiedän, että oot aito? Oh,
I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. Mä tiesin, et sä oot outo. Taustanauha! She says that she's never afraid. Ja siinähän on esityksemme tähti. Rosina! Voiks mä? Ei! Girl, it's on fire! Se pelkää. Se ei ikinä suoriudu roolista. Ehkä näin on parasta. Kirjoita sulle toisen roolin, Rosina. Siinähän on. Clay Calloway. Menkää pois! Etkö kaipaa musiikkia? Voisit alkaa taas soittaa. Enkä voi. En ole edes kuullut yhtään lauluani yli 15 vuoteen. Ja hyvästä syystä. I have climbed the highest mountains. I have run through the fields. Ei hätää. But I still Laulusi kantavat. haven't found Laula vain. what I'm looking for. Unelmoi suuria unelmia. Enkö ole aina sanonut niin? Aina voi valita toisin. En vain ole ikinä uskaltanut valita oikein. Sing 2. Tunnan robotti aktivoi possuvoiman! Bibi bubu! Good night. Good night. Joo, ei tää. Good night! Kätyrit! Maailma on täynnä roistoja! Mä tahdon olla superkonna! This world is mine for the taking. Make me king as we move toward a new world order. Luuletko, että tollanen pikkuinen poju vois olla konna? Olelit sä ilkimys! Rauha, eikä oo mini. Älkää sanoko mini-pomo. Aika iskeä! Miniboss! Mun kätyrit pelastaa mut! Tykkäättekö kiusata pienempiä, hä? Olen mestari kung fussa. Teach-nous kung fu pour smoochy smoochy? Minä opetan. Nyt! Kevin. Tehdäänpä tästä reilu taistelu. Kätyrit kokoon! Enkä oo! Katsokaa! Tässä kaapien kuningas!
vähän esimakua raivostamme. Luovutatko? En luovuta. Löysin sen vihdoin! Kuka voi enää estää? Mikä tää paikka on? Älä koske siihen sienen tai kuolet! Ups, anteeksi. Tähän voi hyvin koskea. Tule, Mario! Sienivaltakunta! Täältä tullaan! Tervehtiä. Moi vaan! Läksytteli tytölle. Tytölle? Se halusi sen kanssa naimisiin. Mitä? En mä niin sanonut. Sä sanoit sen sun silmillä. Mitä? Me varmaan muuttaa. Vai muutto? Kuinka typerä idea? Okei, sä olet mahdoton. Ai koska löysin turvallisen asuinpaikan? Haluan päästä pois ja nähdä maailmaa. Millainen isä olisin, jos saattaisin tipuseni vaaraa syyttä suotta pelkästään jonkun Karibian loman takia? En anna elämänlipua ohi, koska sä pelkäät poistua lammelta. Nyt sitä mennään! Pyrstösulkien kierto. Jep. Siipien levitys. Jep. Lennetään. The sun shining through with just a cloud. Miksi ollaan ainoat, jotka lentää tänne päin? Mikä tää paikka on? Lupasin seikkailun ja tämä on juuri mitä lupasin. Mikä toi on? Mikä on Uncle Raj? Se oot sä. Jolla on orangia päällä. Äiti, voidaanko laskeutua? Olet jo kyllin vanha tekemään sen taivaalla. Meillä on iso hätätilanne. Ai. Mut se on älyö. Kaikki linnut tekee sen taivaalla. Miten se katso tuolta alhaalta? Kukaan ei katso sieltä. Sanoin, ettei me laskeuduta. Me ei missään nimessä laskeuduta. Ootko varma, että kukaan ei katso? Gwen Sorsa, tee se nyt, tai lähdetään ilman sua. Okei. Me ollaan eksyksissä. Me yritetään päästä Jamaikalle. Tulkaa kyykkyläiset, se on tällä päin! Wow, me ei lennetä ton kuolon loukkukaupungin läpi. Pysykää vaan mun lähellä, niin te kaikki jaatte turvassa! On kunnossa! Joo, ei, on kunnossa! Me pystytään tähän. Haha! Oi meni! Bullshit! Älkää pysykö liian lähellä. Stoppa. No hei, kotiväki! Bro, miten menee? Hetkonen! 3 tyttöä, 1 vaimo. Mitäs nyt puuttuu? Tää poitsu. Isokin poika! Tiedän, et sä rakastat sun isiä. Joo, sano se, isä. Isä! Joo, tietysti rakastaa sua. Ei osaa näyttää ilmeillään. Eikä eleillään. Eikä Gru Juniori vaan. Gru, hois vähän asiaa. Perheesi on vaarassa. Mitä?
Single Mallo on karannut vankilasta. Mä janoan kostoa, Groove! Vien teidät turvataloon. Täällä on nammiautomaatti! Tää on ihana paikka! Lykä! Ryöstökeikalla tärkeintä on tiedostaa mahdolliset vaarat, kuten vesimäyrät. Mä rauhoitin itseni! Mitä? Kamera, tuu! Tunkeilijoita! Vastaati leikkuritu! Kiitti, Ron. Hey, no!